Tänään olisi tarkoitus kuvata Taiwanin rottakäärmettä täällä Korkeasaaressa. Mielenkiintoista nähdä, minkälaista 360-kuvaa me saadaan siitä aikaiseksi. Käärmeet on kuitenkin aika omalaatuisia eläimiä. Yritetään saarelaisilla hajujen jäljillä ja hiirillä sitä aktivoitua. Katsotaan, miten se onnistuu. Tervetuloa seuraavaan meidän ensimmäistä Behind the Skeneä. Seuraavaksi vaihdetaan kameran paikkaa ja laitetaan se nyt sinne kuvun alle. Nyt on kuvattu tuossa yhdessä spotissa aika paljon hyvää materiaalia. Nyt me laitetaan kamera kupuun ja yksi niistä hiiristä tuonne kupuun, niin katsotaan miten se käärme reagoi. Jos se tulisi tuohon päälle, niin saadaan sen liikettä. Actor is ready. Yeah. He don't wanna eat anymore. Tää päivä oli tässä ja kiitos, että seurasit. Tää on ensimmäinen monista behind the scenes -postauksista ja katsotaan, mistä me löydetään itsemme seuraavalla kerralla. Eli se on moro.